Trimmeriä tai raivaussahaa käyttäessäsi sinun on käytettävä suojalaseja, kuulonsuojaimia, tukevia jalkineita ja käsineitä. Kaikki kaksitahtimoottorimme ovat rakenteeltaan helposti käynnistyviä, kun noudatetaan näitä ohjeita. Bensiiniin sekoitetaan laadukasta kaksitahtiöljyä. Jos käytät Universal Powered by McCulloch kaksitahtiöljyä, sekoitussuhteen on oltava 2%. Toisin sanoen, 5 litraan bensiiniä sekoitetaan 1 desilitra öljyä. Jos käytät jotakin muuta kaksitahtiöljyä, lue sekoitusohjeet käyttöoppaasta. Varmista ennen trimmerin käynnistystä, että terälaitteen sektorisuojus on asennettuna. Aseta trimmeri niin, että sen pää tai terä pääsee pyörimään vapaasti. Varmista, että pysäytin on on-asennossa. Useimmat pysäyttimet palautuvat automaattisesti on-asentoon. Ennen kuin käynnistät laitteen, riippumatta siitä onko se kylmä vai lämmin, paina polttoainepumpun kumikuplaa vähintään 8 kertaa. Tuotteissamme on 3 rikastimia. Esittelemme ne kaikki. Tässä mallissa on 2 asentoa. Käynnistysasento kylmäkäynnistyksen yhteydessä asetetaan vetämällä rikastin ylös. Vedä käynnistysnarusta, kunnes moottori sytyttää 1 kerran tai käynnistyy. Paina rikastinta. Jos moottori on pysähtynyt, vedä uudelleen. Anna moottorin käydä muutama sekunti ennen kaasuttamista. Jos käynnistät lämpimän moottorin, sinun tarvitsee vain vetää rikastin ylös ja painaa se takaisin alas. Moottori on tällöin käynnistyskaasu-puolikaasutilassa ja käynnistyy helpommin. Käynnistä moottori ja anna sen käydä muutama sekunti. Kun kaasutat lisää, alkaa normaali tyhjäkäynti. Tässä rikastimessa on 3 asentoa. Täysirikastus, puolirikastus ja ajoasento. Paina polttoainepumpun kumikuplaa. Aseta rikastin täysiasentoon. Vedä, kunnes moottori sytyttää 1 kerran tai käynnistyy. Siirrä rikastin sitten puolirikastusasentoon. Jos moottori on pysähtynyt, vedä uudelleen. Anna moottorin käydä muutama sekunti ja siirrä rikastin ajoasentoon. Jos käynnistät lämpimän moottorin ja rikastin on tällainen, aseta rikastin puolirikastusasentoon ja vedä käynnistysnarusta. Kun moottori on käynnistynyt, anna sen käydä muutama sekunti ja siirrä rikastin ajoasentoon. Tässä rikastimessa on säädin, joka kierretään käynnistysasentoon. Kierrä säädin rikastusasentoon. Vedä, kunnes moottori sytyttää 1 kerran tai käynnistyy. Kierrä säädin ajoasentoon. Jos moottori on sammunut, vedä uudelleen. Kun moottori on käynnistynyt, anna sen käydä muutama sekunti ennen kuin aloitat työskentelyn. Jos käynnistät lämpimän moottorin, sinun tarvitsee vain vetää uudelleen käynnistysnarusta. Kaikissa laitteissa on pieni tarra, joka auttaa muistamaan käynnistyksen eri vaiheet. Punaiset symbolit kertovat, miten toimitaan käynnistettäessä lämmin moottori. Trimmerin siimat tai terä sinkoavat helposti esineitä ympäristöön, joten on tärkeää, että käytät suojalaseja, kuulonsuojaimia, käsineitä ja suojavaatteita.